Itse asiassa on hyvä pohtia toista terapeuttia, että se suuntaus ei ole niin tärkeä sillä tavalla, että eri terapiasuuntausten kokeneet psykoterapeutit toimii aika lailla samalla lailla. Siitä on olemassa tutkimuksia, että näin se helposti menee. Mutta että voi olla, että se terapeutti, jonka kanssa on lähtenyt työskentelemään ensiksi, niin ei sovi sulle, että te yksinkertaisesti niin kuin voi hyvin toistenne kanssa. Ja silloin on parasta alkaa miettiä toista terapeuttia, mutta sekin täytyy tehdä sitten sillä tavalla, että se keskustellaan se, että miksi tämä ei nyt oikein ole onnistunut. Siitä on paljon tutkimusnäyttöä, että se on siis semmoinen psykoterapia-alue, josta on kaikista eniten tutkimusnäyttöä. Siitä on itse asiassa aika monta journaaliakin, jotka kuvaa sitten sitä, että näitä erilaisia kognitiivisen psykoterapian tutkimuksia. Että sillä tavalla, ja sitähän on sillä lailla helppo tutkia, että koska on aika moneen ongelmaan on kehitetty esimerkiksi manuaali, ja vaikka manuaalin kanssa on vaikea tehdä yksilöterapiaa, niin ryhmiä hoidettaessa se on kauhean hyödyllinen. Ja kun sulla on tämmöisiä manualisoituja terapioita, niin siitä sitten on aika helppoa tehdä tutkimusta. Et ne kestää tietyn ajan ja näin. Mutta ei tämä nyt ole millään lailla ainoa tapa tietenkään tehdä. Mutta me ollaan aina lähdetty liikkeelle siitä, että tätä asiaa, jos me hoidetaan jotain, niin me voidaan tutkia sitä.